Hello ja hyvää perjantaita Launchista. Pari laitetta lähtisi arvontaa kaikille teille onnellisille, jotka olette käynyt dikkaamassa Facebookissa meitä ja huomannut, että meillä on YouTube-kanava auennut Vape Lounge on Air. Ja ideana on se, että käykää kommentoimassa, tykkäämässä, jakakaa tää vaikka Facebookissa, missä ikinä, vaikka Iltalehden keskustelupalstalla tää video. Kommentoikaa, mistä aiheesta pitäisi seuraava video tehdä. Onko se joku neste, laite, ato, akkui, lippiksi, mun pipo, ihan sama mikä se on, mitä te haluatte tehdä. Ja me arvotaan maanantain 2 voittajaa, jos toinen saa Subtank Minin ja toinen saa Herakles Plusan, joten kannattaa ehkä käydä katsomaan. Me kiitetään ja tulkaa käymään perjantai, lauantai 12.18 Lounge on auki. Täällä on kahvia, täällä on musaa, täällä on vaikka mitä. Alastomia ihmisiä ei ole, mutta mä oon täällä, joten tervetuloa.